Tämän päivän demo-aiheena on siis tuo funktioiden käyttö. Ja ajatus oli, että mä teen tässä muutaman funktion, mikä olisi sitten semmoinen, mitä voidaan käyttää myöhemminkin hyväksi. Ja niin kuin niin moni ohjelma tähänkin mennessä aloitetaan, että int luku on 0. Eli tehdään pari muuttuja. Ja tehdään merkkityyppinen tieto myös car-merkki. Ja annetaan sille vaikka vain välilyöntisisällöksi. Ja tehdään printtilause, anna luku ja skanfataan siihen prosentti D:llä perustiedon luku. Ei sen ihmeempää tässä vaiheessa. No, tehdään sitten vielä tuolle toiselle tiedolle vastaava. Tai no, kokeillaan tässä vaiheessa, mitä tuo sanoo. Joo, warning unused variable tiedetään. Anna luku 5. No niin, siinä meni. Ihan tällä hetkellä vielä toi. Printf, nytten anna merkki. Eli tehdään tämmöinen toisen tyyppinen tiedonluku, mutta samalla periaatteella vaan. Carin placeholderi oli prosentti C. Joo. Testataan. Luku on vitonen ja oho, merkki meni nyt, en kerinyt syöttää mitään siihen. Ja tässä on nyt yksi tämmöinen esimerkki siitä, mitä me voidaan joskus kohdata, kun me luetaan joko eri tyyppisiä tietoja tai eri funktiolla luetaan tietoja vaihtelevasti ohjelmakoodissa, niin sinne jää näppäimistöpuskuriin jotakin roskia. Käytännössä sinne oli nyt jäänyt se edellisen scanfin jälkeen enterin painallus, joka tuli seuraavana tähän merkkitiedoksi. Ja siksi siihen en kerinyt syöttää mitään. No, jos me tehdään tämä homma vielä toisinpäin, tehdään se kaksi kertaa. Mä otan tuosta vaan copypastella nyt nuo eri variaatiot. Ja tehdään tuosta sama uudestaan, niin huomataan, että se tulee tuohon väliin, missä niin kun luvun jälkeen luetaan merkki, mutta ei enää tuohon jälkeen, mihin niin kun luetaan merkin jälkeen luku, koska sinne on jäänyt vain se yksi enterin painallus. Ja me voidaan nyt tehdä silleen, että tehdään tuohon väliin silmukka. Käytetään tämmöistä getchar-funktiota avuksi, ja niin kauan kuin sieltä tulee jotakin muuta kuin rivinvaihtomerkki, niin toistellaan jotakin. Se voi olla vaikka tyhjä riviikin, mutta tehdään tästä nyt sellainen, että se tulostaa printtauksen. Luettiin roska. Ja tehdään tuossa samaa taas, niin nytten sinne väliin ei tullutkaan mitään ylimääräistä. Ja miksi tuota nyt ei tulostunut oli se, että sinne ei ollut jäänyt mitään muuta kuin tuo ylimääräinen rivivaihto, niin se menee tuohon getcarriin. Mutta sitten se on yhtä suuri kuin n, niin se ei mene tuonne. Mutta jos sinne olisi jotakin muuta jäänyt, niin se olisi sitten näkynyt siellä. Katsotaanpa, saadaanko me toimimaan se sillä tavalla, että annetaan vaikka 5D tähän. Niin sieltä tulee yksi kertaa tuo luettiin roska. Tulee M. Ja tuossa toisessa ei ole sitä vielä olemassakaan. Jees. Nytten, jos me haluttaisiin tehdä tämä roskien luku joka niin kuin tänne syötteen jälkeen, niin joo, me voidaan tätä copypastettaa tänne. Mutta tämä ei ole hirveän hyvä tapa syystä, että entäs jos me haluttaisikin korjata täällä jotakin tai tehdään tänne jonkunnäköinen muutos, että ei halutakaan kuttua sitä enää roskaksi, vaan luettiin puskuria tyhjäksi. Niin me jouttaisiin muuttamaan tämä
muutos jokaiseen kohtaan tällä koodia. Ja se on aika tehotonta, mutta myös aina kun me tehdään muokkauksia useampaan kohtaan koodia, niin siinä on potentiaalia virheiden esiintymiselle sitten enämpi. Joten on pikkasen parempi tapa tehdä tämmöisestä funktio. Ja käyttää sitä funktiota sitten semmoisena toiston tyyppinä, että meillä on se pitempi pätkä koodia siellä funktiossa, ja sitten sitä pätkää kutsutaan täältä vaan sanomalla sen funktion nimi, että hei, tässä vaiheessa käypä tuolla tekemässä tuo pätkä koodia. Ja me voidaan se tehdä nytten tämmöisenä, että vaikkapa void-tyyppinen lue roskat. Ei oteta parametreja, koska tämä tarkoitus ei ole ottaa vastaan tietoa eikä palauttaa mitään tietoa. Tämä vaan tekee jonkun koodin pätkä. Että tavallaan tehdään yksi abstraktiotaso tähän ajatteluun, että meidän ei tarvitse joka kerta kirjoittaa kaikkia näitä while-yksityiskohtia. Me voidaan vaan sitten sanoa tässä kohdassa, että lue roskat. Tehdään tämä nyt tänne tämä meidän silmukan sisältö. Ja täällä mainissa sanotaankin tässä vaiheessa, että lue roskat. Ja kun meillä on funktio, niin sinne tulee aina perään nuo tyhjätkin sulut, vaikka siellä ei mitään lukisi sisällä. Ja sitten funktion nimi, se hyppää tuonne kohtaan. No tämän lisäksi meidän pitää sitten niin sanotusti esitellä tämä funktio. Eli täällä ennen mainia, missä sitä kutsutaan, niin pitää olla tietoa, että hei, tämmöinen funktio tuolla jossakin myöhemmin on tulossa. Ja se on muuten samanlainen kuin tuo esittely, kuin tuo funktio-otsikko tuolla, paitsi että se ei enää aloita lohkoa, vaan sinne perään tulee vaan puolipiste. Katsotaanpa nyt noin. Ja sitten käynnistellään. Anna luku, anna merkki. Eli toimii ihan niin kuin äskenkin, ja nyt me voidaan tätä funktio kutsua tänne joka väliin, kun tarvitaan käyttää. Ja silloin tuo toimii sitten aina siinä kohdassa halutulla tavalla, kun tuota funktiota kutsutaan. Noin. Eli me on pystytty tällä tavalla saamaan koodia uudelleen käytettävämmäksi niin, että meidän ei tarvitse koko ajan olla kirjoittamassa sitä. Ja jos me halutaan muuttaa tätä koodia, niin me muutetaan sitä vaan tänne funktioon ja luettiin puskuria tyhjäksi. Ja katsotaanpa taas, niin 5df, luettiin puskuria tyhjäksi, tulee kahdesti. OGD, N, ja näin se toimii. No niin, siinä on tämän funktion ajatuksen perusta. Me voidaan koodia tehdä pätkä erilleen muusta, jota voidaan kutsua sitten pikaisesti ja lyhyellä käskyllä tuolta toisista funktioista. Tätä voidaan toki laajentaa silleen, että meidän ei tarvitse tehdä tätä kokonaisluvun lukemistakaan joka kerta tai merkin lukemista tällä tavalla, vaan me voidaan tämäkin tehdä funktioksi siten, että me saadaan tänne kutsun puolelle sitten sieltä tietoa. Ja tehdään sille oma funktionsa, joka palauttaa nyt kokonaisluvun tyypin tietoa ja lue kokonaisluku. Se ei edelleenkään ota tuonne pureksittavakseen mitään. Mutta nyt me voidaan tehdä täällä, että int luku on 0, int status on 0, ja tehdään tämä kehotetulostekin vaikka tänne nyt, printf, anna
kokonaisluku. Ja sitten sinne vielä tuon scanfin avulla tehdään tämmöinen virheen korjaava lukutapa, joka hyödyntää muun muassa tota luen roskat -funktiota. Vaille status on scanfista luetaan kokonaisluku ja yritetään tallentaa se tuonne lukumuuttujaan. Ja niin kauan, kun tämä on nolla, niin lue roskat. Elikkä niin kauan, kun se kokonaisluvun lukeminen sieltä ei onnistu, luetaan roskat ja kokeillaan uudelleen. Elikkä tyhjennetään se, mitä kaikkea sinne näppäinpuskuriin oli syötetty. Ja tietoa voidaan täältä funktiosta palauttaa sinne kutsuun return-lauseella. Ja se tieto, mikä me halutaan, niin on tietenkin se luettu luku. Näin. Muistetaan esittely. Tuonne alkuun. Mä sanon, että tämä pitää tehdä näin päin, että ne funktiot esitellään täällä alussa ja sitten niitä voidaan käyttää täällä missä vaiheessa vaan. Toinen vaihtoehto olisi periaatteessa se, että maini tulisi viimeisenä ja kaikki, niin kuin, mitä maini kutsuu, olisi sen edellä täällä määriteltynä, mutta sitten kun meillä alkaa olla useampia funktioita, niin niiden keskinäinen järjestys, koska kutsuttavaa pitää olla aina kutsun edellä, niin että kutsu on jäljessä, että se tietää, mitä se kutsuu, niin menee äkkiä ristiin ja siellä voi tulla tilanteita, jotka ei ole mahdollisia, ellei me tehdä silleen, että tavallaan osa siitä tiedosta, mitä me tarvitaan, on aina täällä alussa, niin silloin se kutsu aina tietää, mitä se kutsu koskee. No joo, tämä on vähän ehkä jo pitemmälle menevää, mutta muistakaa vaan se, että aina esitellään nuo funktiot tuolla alussa. Ja nytten sen sijaan, että me voi tehdä tämä luvun kysyminen tällä tavalla, että print via scanf, niin me voidaan tehdä tähän vaan, että luku on lue kokonaisluku. Lue roskat voi olla tässä hyvä olla mukana tämän jälkeenkin, mutta periaatteessa voidaan tehdä näin. Testataan. Anna kokonaisluku 6F. Luettiin puskuria tyhjäksi. En mennyt mitään. Anna luku. Ja nämä toimii tietenkin samalla tavalla kuin edellisetkin, mutta nyt me voidaan tehdä samanlainen niin kuin halutessamme funktio tälle merkin luvulle, joka palauttaa vain char-tyyppistä. Tai sitten me voidaan mennä pikkasen jo eteenpäin tässä asiassa. Ja hänpäs muotosta vielä pois, koska me ei tarvita näitä nyt. Tässä enää esimerkkinä. Ei luetakaan yhtä merkkiä, vaan luetaan monta samalla. Ja siirretään tietoa nytten sen sijaan, että annetaan se returnilla, niin tehdään tuonne parametreihin kahden tyyppistä tietoa. Toinen, joka menee sisäänpäin sinne funktiolle ja toinen, joka tuo sieltä tietoa pois. Ja siihen meillä on hyvä olla sitten merkki jono eikä merkkityyppinen tieto. Mä tiedän, että merkkijonot tulee vasta myöhemmin, mutta niitä käsiteltiin jo eilisessä demossa ja vähän niin kuin vilautettiin, että mitä ne on. Ja tää tulee kuitenkin teille semmoiseksi valmiiksi apufunktioksi, jota te voitte käyttää, niin voidaan katsoa tässä vaiheessa jo nytten näin. Näin tämä myös merkki jono-tyyppisen tiedon käyttö tässä funktioiden yhteydessä. Ja merkki jono ja merkki erottaa siitä, että siellä on muuttujan nimen perässä yleensä tuommoiset määrittelyssä tuommoiset hakasulut. Eli tuo on semmoinen tieto, mikä nytten vie tietoa tuonne kutsuun päin myös. Toki vie sitä tuonne funktionkin päin, mutta normaalisti
ihan perus, hei, otappas funktio, tässä on tietoa sinulle pureksittavaksi tyyppinen tiedonvälitys menee sitten täällä tavallisen parametrin näköisenä. Ja käytetään nyt tässä kokonaislukupituus muuttujaa semmoisena, että tuo funktio saa tiedoksi, että hei, luepa tuommoiseen merkkijonoon jotakin, joka on sitten noin pitkä korkeinta. Ja käytetään tuossa nytten funktiona, jolla me luetaan, niin semmoista kuin fgets. Tämä on periaatteessa vastaava funktio kuin conf, mutta merkkijonojen kohdalla tällä on pikkasen eri ominaisuuksia. Niihin palataan myöhemmin. Ja sanotaan, että merkkijono muuttujaan luetaan pituus verran merkkejä paikasta std:in, eli näppäimistö yleensä. Ja sen lukemisen hyvä puoli on se, että me voidaan lukea esimerkiksi välilyöntimerkkijonoja, mitä me ei pystytä normaalisti tekemään scanfilla. Mutta huono puoli on se, että se ei lue sitä rivin lopetusmerkkiä ihan oikein, niin me joudutaan tekemään täällä vähän taikoja. Tämä ei tarvitse olla nyt vielä selvää, mitä tämä tekee, mutta katsotaan muutaman viikon päästä sitten uudestaan. Kaikki oli hyvin, niin varmistetaan vaan, että puskuri ei jää mitään ja luetaan roskat pois. Noin. Ja koska tyyppi on void, niin returnissa ei anneta mitään tietoa, sanotaan, että tuosta kohdasta lopetetaan. No. Muistetaan included. Mä tarvi std libhon ja include merkkijonoja varten tuo string-kirjasto myös. Nytten tässä katsotaan, niin tämän pitäisi toimia ihan edelleenkin. Me ollaan vaan lisätty sinne nytten funktio, jota me ei kutsuta, mutta me voidaan tehdä siihen sitten funktio, jolla sitä tehdään. M-jono annetaan tälle nimeksi ja vaikka pituudeksi 40. Tuohon voidaan lukea merkkijonoa sitten tuolla tyylillä. Voitaisiin käyttää scanfia. Annetaan kehote, anna merkkijono. Ja sen sijaan, että pistetään scanfi prosentti s ja m-jono. Tämä olisi se toinen tapa, niin tehdäänkin tähän, että lue merkkijono. Muistetaanpas esittely taas tuonne alkuun. Lue merkkijono ja sinne annetaan sitten tuo m-jono ja se pituus, mitä sinne voidaan lukea. 5 m. Ja nyt tähän voi kirjoittaa useampiakin merkkejä ja se menee läpi. Toki me voitaisiin tulostaa noita, jos halutaan, mutta no, tehdäänpä se siihen. Noin, syötit merkkijonon tuo ja prosentti S:llä tulostetaan merkkijonot. Syötit merkkijonon teksti. Eli tässä nyt pitää tietää se, että kun me lähetetään tuonne funktiolle merkkijonotyyppinen parametri, eli tietoa tuonne sisäänpäin, niin se välitetään itse asiassa muistiosoitteena, eli pointterina. Eli käytännössä se, mitä tehdään täällä scanfissa, aina kun me pistetään tuo et-merkki, niin mehän otetaan muistiosoite tuosta lukumuuttujan paikasta. Tai tuossa, että merkki muuttujan paikasta, niin tuo merkkijonon muuttujan nimi on automaattisesti jo se muistiosoite, niin siksi meidän ei tarvitse sitä lisätä, tuota et-merkkiä, mutta se tarkoittaa myös, että täällä me otetaan vastaan
se muistiosoite, ja sitä nämä hakaslut tässä indikoi. Toinen tyyli, miten me voitaisiin tämä sama asia merkitä, niin on käyttää pointteria. Niistä myöhemmin, mutta älkää ihmetelkö, jos siellä joskus vilisee pointteri osoittiin operaattoreita ja joskus sitten näitä merkkijono-hakasulkeita tai taulukko-hakasulkeita. Tämmöinen oli tämä demo. Ja jos teitä kiinnostaa nämä funktiot ja ottaa niitä käyttöön, niin fear not. Olemme jo ajatelleet asiaa pikkasen eteenpäin. Täällä kotitehtävät sivulla, jos joku on huomannut, niin on ollut jo yksi kohta lisää viime perjantaista asti. Ja täällä on apuohjelmia.c-niminen tiedosto. Ja sieltä löytyy versiot näistä apufunktioista, joita saatte käyttää niin noissa ohjelmointitehtävissä kuin kotitehtävien tekemisessäkin, niin kuin parhaaksi näette, joko mallina tai suoraan tämmöisinä. Otatte täältä vaan esimerkiksi tuon luen roskat, copy, paste maan koodiin. Tekee ihan samaan kuin tuo äskeinen, mitä minäkin kirjoitin, mutta ei vaan tulosta noita virheilmoituksia koko ajan ja käyttää pikkasen eri muotoa tuossa yhden merkin näppäimistä puskurista lukemisessa, mutta toimii samalla tavalla. Ja muitakin täältä voi sitten hyödyntää noita reaalilukulue-kokonaislukulue-merkkiä. No. Ja näitä kannattaakin käyttää siinä mielessä, että näihin on tehty vähän sisäänrakennettuna sitä virheen sietokykyä, että jos käyttäjältä kysytään kokonaislukua ja se syöttääkin sinne merkkejä, niin homma ei kosaha ihan siihen, vaan se kysyy sitä uudestaan. Yksi juttu, minkä tein, mutta en huomannut erityisesti mainita, niin kun täällä käytetään mainissa muuttujaa luku, ja me käytetään täällä funktiossa lue kokonaisluku muuttujaa luku, niin meidän pitää huomata, muuttujien näkyvyysalueet on erilaisia. Vähän samalla tavalla kuin siinä eilisellä reflektiokerralla, kun näytin niitä animaatioita, niin siellä vaikka oli int i ja int j, toinen oli funktiossa, toinen oli mainissa, niin jos toisella puolella muutettiin muuttuja sisältöä, niin se ei näkynyt automaattisesti toisessa, vaikka niillä on sama nimi. Eli ainoa kohta, missä nämä tavallaan tiedot liikkuu, niin on täällä parametrissa, sieltä kopioituu tietoa tänne funktion vastaanottaviin parametreihin, jotka muuten on samoja kuin muuttujan määrittelyt. Ne vaan saa alkuarvot tuolta kutsusta, eli nuo liittyy toisiinsa. Ja sitten tämä, kun returnilla välitetään tietoa takaisin kutsuun päin, niin täältä kopioidaan tietoa sitten tämän kutsun kohdalle, ja sitten voidaan arvo vaikka tuossa nyt niin kuin asettaa johonkin muuttujaan talteen. Ja se, että niillä sattuu olemaan sama nimi, se on mun tapa vaan niin kuin yleensä sanoa, että no nämä tiedot nyt liittyy vähän toisiinsa, mutta ne ei ole sama asia siitä huolimatta kuitenkaan. Että kannattaa niin kuin noterata se, että täällä oleva lukumuuttuja ei näy tuota riviä pitemmälle. Sitten kun palataan tänne, it's gone. Näillä voisi olla joku eri muuttujan nimi ihan yhtä hyvin ja tämä toimisi samalla tavalla. Siitä ei ole niin kuin kyse. Näin. Tämmöinen asia oli vielä hyvin tärkeäkin asia, mutta meinas unohtuu. Siinäpä mitä mulla tuli nyt mieleen.